All right! Jälleen ollaan täällä Apassin kanssa. Oltu vähän katsomassa vähän videoelokuvaa. Ja tällä kertaa meidän katselussa olikin, kuten viime jaksossa mainittiin, Schwarzenegger lastentarhan kyttä tai Kindergarten Cop ja vuodelta 1990 tasan. Ja ohjaajana toimii legendaarinen Ivan Reitman. Joo, kyllä. Ja sen lisäksi katsottiin myös tämä jatko-osa, jossa näyttelee Dolph Lundgren, mutta puhutaan sitä vähän myöhemmin. Aloitetaan tosiaan tällä Schwarzenegger-elokuvalla, että mistä tämä nyt kertoo? John Kimble. And the detective John Kimble, can I? Hän on poliisi, joka on sellaisen... I'm a police officer. Hän on poliisi, joka... I'm a cop! Hän on siis... Hän on huumepoliisi, kun hän on niin kuin loppujen lopuksi. Että ja hän on sellaisen niin kuin psykopaattiin huumekauppiaan perässä. Crisp. Crisp. Että hän on sen perässä ja sitten ne saa sitten Crispin pidätettyä. Mutta kukaan ei oikeastaan suostu puhumaan tämän Crispia vastaan. Kaikki pelkää sitä. Ja ne saa sitten kuulla, että Crispilla on myöskin perhe. Niin. Salainen perhe periaatteessa. Ja he saavat sitten vihiä, että missä päin se perhe saattaa olla. Portland, Oregon. Niin. Joo, ja sitten he menee sitten sinne Portlandiin, Oregonin paikan päälle. Ja totta kai sitten... selviää, että siellä on ilmeisesti lastentarhan kanssa jotain tekemistä ja sitten Schwarzenegger päättää sitten soluttautua sinne, kun hänen työparinsa sairastuu ruokamyrkytykseen. Jonka piti mennä tänne lastentarhan opettajaksi. Schwarzeneggerin piti olla vähän niin kuin backup. Niin. Eli ongelma on siinä, että ne ei tiedä, kuka se, niin kuin se lapsen äiti on ja kuka se lapsi on. Niin. Että niiden pitää mennä niin kuin, tällä verukkeella tämä kasarikyttäfilmi niin kuin saa verukkeen, että miksi kyttä olisi lastentarhan opettajana. Ja siinä sitten aletaan pikkuhiljaa ottamaan selvää lasten vanhemmista niin kuin yksi kerrallaan. Samalla on niin kuin, your daddy and what does he do? Joo. Let's play some new game. My new game. What's your daddy do? Who's your daddy and what does he do? Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että okei, tässä niin kuin kuulostaisi, että tämä pohja niin kuin idea olisi semmoinen, niin kuin, tiedätkö, siis vähän niin kuin semmoinen Twins ja semmoinen niin kuin, vähän niin kuin lasten komedian idea, mutta niin kuin loppujen lopuksi täytyy... Siis tässä, ainoat komedialliset elementit löytyi siitä, että kun sä niiden lasten kanssa teki, kaikki muu oli sitten jotain ihan muuta. Joo. Puolessa välissä, kun sillä tuli luottamus näiden skidien kanssa, niin se huumori vietiin myöskin siitä pois. Niin, tämä on niin kuin sydämeltään tämä elokuva on loppujen lopuksi aikalaan draama. Vähän niin kuin draamajännäri. Joo. Tiedätkö, että niin kuin, joo. Ja siis niin kuin, okei. Sä sanoit, että Schwarzenegger sanoi, että tää on niin kuin yksi hänen uransa niin kuin näyttelysuorituksesta, mistä hän parhaita näyttelysuorituksia. Hän itse pitää tätä näyttelysuoritusta yhtenä hänen uransa parhaimmasta näyttelysuorituksesta. Joo, tavallaan... Eikä muuten kauas jää. Joo, siis tavallaan mä voin ymmärtää tämän väitteen, että jos on mies, joka haluaa oikeasti niin kuin saada nimenomaan kunnioitusta, nimenomaan näyttelytyöstä, niin tää on semmoinen rooli, mikä antaa niin kuin paljon niin kuin semmoista niin kuin, teksää, kosketuspintaa tämmöisiin... niin kuin, vähän erilaisiin skaaloihin, ihan eri tavalla kuin esimerkiksi vaikka joku Raw Deal tai niin. Total Recall tai Commando. Ja siis samana vuonna tuli Total Recall. Joo, mutta se oli niin hauska, kun mä alettiin sitä leffaa katsoa, niin mä siinä luin, että hetkona, että Schwarzeneggerin pitää tätä. Ja leffa oli just alussa, niin me ei niin kuin ajateltu, että vittu tästä on aikaa. Ja alkoi vähän naurattaa, että ei vittu, tää ei ole kyllä hyvä. Niin. Tällain, mutta... mulla alkoi tämän leffan osalta, niin kuin mitä pitemmällä mentiin, sen enemmän on sympaatiot alkoi menemään tämän elokuvan puolelle. Ja itse asiassa, niin kuin täytyy myöntää, niin mä muistin, että tämä olisi ollut vitusti huonompi, mutta tämä olikin itse asiassa vitusti parempi. Joo. Ja niin kuin sanottu, ihan oikeasti niin kuin, tämä on tämmöinen aika vakava mielinen. Siis tämä käsittelee aika tämmöisiä... niin kuin, kovia aiheita. Niin, synkkiä teemoja. Siis, vähän niin kuin lasten... perheväkivalta. Niin, lasten pahoinpitoisuus. Ja siis just tämmöistä, niin kuin, että sä joutuisit muuttaan oikeasti niin kuin väkivaltaisen niin kuin aviomiehen takia. Niin kuin, sä joutuisit muuttaan toiselle paikalle ja muuttaan oman henkilöllisyytesi. Ja myöskin niin kuin, tämmöisiä vähän niin kuin seksiaiheita lasten. Tämä ei ole todellakaan mun mielestä niin kuin, ihan niin kuin, siis miten voisi kuvitella tästä, niin kuin, tästä tekstistä, miten se on kirjoitettu toi Kindergarten Cop. Tämä on niin kuin, ihan niin kuin tämmöinen... Joo, ja siis no kato sitä kantaa. Niin. Ja sitten Ivan Reitman. Että se pelleilee niiden lasten kanssa. Että niin kuin, voisi kuvitella, että tämä on niin tämmöinen Ghostbusters 2, niin kuin, tiedätkö, siis semmoinen niin kuin, lasten hassuttelu. Mutta niin kuin, ei nyt ehkä ole, mutta niin kuin, joo, I don't know. Niin.
Kyllä mä pidin. Mun mielestä tää oli sujuva elokuva, ottaa huomioon, että tää oli aika pitkä kuitenkin. Joo, tää on melkein 2 tuntia, eli 111 minuuttia lukee tässä. Niin, tässä tunti 5-1. Joo, että niinku, kyllä tää aika pitkä on tällä. Tää ei kyllä niin pitkältä, mun mielestä ei se tuntunut. Niin. Niin. Sitten mitä Skidi näyttelee? Siis tässä oli tosi hyvä, paitsi Schwarzenegger näyttelee hyvin, niin itse asiassa kaikki näyttelee aika hyvin. Siis tämä Penelope Ann Miller, joka on tämä Love Interest, joo, se on aika hyvä. Mutta niinku sitä kiinnitettiin huomioon tuossa, kun katseltiin, niin tosi hyvä nämä lapsinäyttelijät. Että niinku, kun, joo, ja erotikko. Että siellä oli muutama, esimerkiksi se pottapää jätkä, niin tosiaan Pet Sematarissa se jää rekanalle. Joo, ja Freddy Seiska, siis niin kuin New Nightmareissa. Joo, ja sitten Mercury Rising ja mitä nämä on. Niin, niitä löytyykö. Että miestä on kuitenkin sitten tullut vähän niin kuin myöhemmällä iällä sitten kuitenkin semmoinen suht tunnettu näyttelijä. Mm. Ja toinen, jonka mä sieltä lapsinäyttelijöistä tunnistin, oli tämä Rooman Seriffi, se punatukka. Niin, se pisamanaama. Joo. Mä en tiedä, onko se missään muissa siis ohjelmissa. Ei, tai... mutta vittu, se on kyllä niin valtava se, kun sä näet sen jätkä, että sä erotat. Sä tiedät niin. Niin saman tien, mistä se joo, on. Siis semmoinen aika... Se on niin erikoisen näköinen. Joo, joo, uniikin näköinen poika kyllä. Joo. Mutta kaikki näyttelijät on hyviä tällä. Ja tää on hyvin kuvattu. Ja siis tässä täytyy sanoa, että Kino Lorberin tämä 4K-restauraatio, niin hyvä, tosi hyvän näköinen. Joo, ja siis ei ollut todellakaan mitään kuminaamaa, joo, mitä siis me ollaan Schwarzeneggerin. Ei niinku vittu, niinku, ei mahdu mun päähän, että saman vuoden Total Recall niin, ja sitten niinku neljä vuotta myöhemmin True Lies, niin miten vitulla sä et saa niistä niinku, tän näköisiä? Niin, siis tää oli niin, kuva oli mielettömän kirkas. Joo. Schwarzenegger näytti Schwarzeneggerilta. Tosi terävä. Mitään ei erottunut niin kuvasta, äänet oli mielettömän. Värikäs. Jep. Niin. Että niinku, miksi kaikki voi olla tollasia? Ei mahdu meidän kyllä päälle. Todella laadukas restauraatio, joo, kyllä. Se pitää vielä sanoa, että niinku, mehän puhuttiin näistä synkistä teemoista. Tällä, niin siis tämä on myös väkivallaltaan. Tämä on niinku, oudon, niinku, tiedätkö, rankin. Tässä lentää verta ja lyödään pesäpallomailalla. No ei nyt suoraan fakkia, mutta niinku, shittiä ja sanoma bitchiä tuli näin. Että niinku, joo. Kyllä, joo, siis niin. Tämä oli mukavan kasarin ja 90-luvun taitteen näköinen niin kuin väreiltään, teemalta. Ihan niin kuin siis... Sitä aikakautta justi. Muistatko sä, kun sä oot ekan kerran nähnyt tätä? Oon mä siis... Mä muistan ekan kerran mä näin tämän. Tää tuli telkkarista. Mä en ihan leppoihin asti. Joo. Mutta mä muistan telkkarista nähnyt niin ihan monta kertaa. Tässä kun tää pyörii, niin mä aloin kanssa miettiä, että koskahan mä näin tän ekan kerran. Mä oon ihan varma, että mä en nähnyt, kun tää tuli. Tää oli just sillä vähän niin kuin sitä, ei vittu, että kun ensin tulee Total Recall, ja sitten tulee Schwarzenegger, tulee niin kuin lastentari. Että mitä se mies niin kuin tekee? Mutta niin kuin, mä luulen kanssa, että ehkä televisiosta on tullut nähtyä tää ensimmäistä kertaa. Tai filminetiltä tai niin, joku vasta kaverin nauhoittanut jotain. Joku semmonen, että niin näin. Joo, mutta niin, mä oon omistanut ensimmäisen ja ainoan kerran oli niin Suomi DVD. Okay. Mulla ei oo niinku ees ollut VHS:nä tota. Okei. Okay. Mulla joskus oli jostain tuli se VHS. Mä yritin etsiä tätä videon varten, mutta niinku mä en löytänyt sitä. Onkohan mä jostain videodietissä siivonut sen pois? Ehkä jo. Mutta en mä aio itkeä sen. Mä en aio itkeä itseni uneen tämän puolesta, koska niinku kaikesta huolimatta niin mun mielestä tää on aika keskinkertainen elokuva, että niinku siis vaikka tän kyllä tää on niinku ihan ok. Mun mielestä tää on ihan ok. Vai miten sä oot mieltä? No siis okhan ihan ok. Toi teemalta on semmonen mitä mä en niin ihan niinku joka päivä katso. Niin siis semmonen, että ei... tää oli mukava virkistys pitkästä aikaa. Niin, niin. Mutta sanotaan näin, että ton hengenheimolaiselokuvia loppujen lopuksi tosi vähän. Siis semmosia, mistä sä voisit pitää. Mitä sä niin tosissaan. Niin se aihepiiri on just kun ollaan lastentarhasta, on vähän tämmöistä niinku lapsihuumoria. No okei, sitä ei niinku, ihan oikeasti sitä ei paljon. Mutta sitten tässä tulee näitä tämmöisiä perhedraamoja tällä. Joo. Ja myöskin tää John Kimble, and Detective John Kimble, niin sillä tulee myös niinku tämmöisiä vähän niinku henkilökohtaisia niinku synkkiä piirteitä siinä. Ja Schwarzeneggerin one-liner tietysti, nää mitä me nyt tässä ollaan toistettu muutaman kerran, niin siinä about ne on. Että niinku se, I have a bunch of questions. I need to answer it immediately. And who's your daddy? Who is your daddy and what is he do? Ja sitten myös tää niinku, who are you? I'm a party pooper. I'm a party pooper. Niin. Joo. Se tuli haulikon kanssa. Joo. Itse asiassa ne oli verisiä kohtaa. Niin. Ja sitten oli virkistävää nähdä, että kun oikeasti se haulikolla alkoi pistää paikkaan paskaksi.
ne pisti sitä vittu paskaksi silleen. Tosin kun nykyään vittu pitää ne vitun paskaksi velemisetkin vetää, tiiäksä, tietokoneefektillä. Että ei nimenomaan. Että niin kuin, ei siis uskalleta edes mikroopista paskaksi. Nimenomaan, että niin kuin oikeasti ammutaan, paukkupatronat räjättelee. Niin kuin, se on just semmoista, mitä nykyään harvemmin näkee. Mutta joo, mun mielestä Kindergarten Cops, tää on ihan solid 3 tähteä kyllä. Annan kans 3 tähteä. 3 tähteä. Hyvä sellainen. Niin ihan hyvä. Hyvänä päivänä olisi voinut antaa 3,5, mutta joo. Nyt tuli 3 tähteä, mutta koska tää teema on, mikä on. Että mutta täytyy kyllä ihan oikeasti sanoa, että tämä on niinku yksi semmoista leffoista, missä melkein parhaat lapsi näyttelijät. Ottaa huomioon, että näitä on vitunmoinen lauma siellä. Ja miten hienosti ne on saatu kyllä yhteen näyttelemään. Niin mun mielestä se on hienosti. Ivan Reitman on onnistunut, kun ottaa oikeasti. Just me pohdittiin sun kanssa, että varmasti tämä lapsi, perhekomediat, missä lapset, pienet lapset niin kuin tyyliin yhtenä pääosana, varmaan yksi vaikeimmista kategorioista. Mä voisin kuvitella, että niin kuin todella rasittava. Lapset ja eläimet, todella rasittavia varmasti ohjata. Että vaatii vitusti malttia. Plus se, että niin kuin sä et voi mitä tahansa tehdä niiden kanssa. Että siis on tosi tarkat ne työtunnit ja niin kuin ne, mitä ne voi tehdä. Joo, siis itse asiassa anekdootti tästä. Tässä leffassa näyttelee sitä, oliko se, mikä sen jätkän nimi nyt oli? Sen pääosan jatkan nimi, se joka oli sen poika. Sen, siis Crispin poika. Siis ketä se, sen, ketä Schwarzeneggeri sen äiteen vikittelee siinä? Siis Penelope Ann Miller. Niin, sen niin se, poika. En mä muista sen näyttelijän nimeä. Niin, mutta kuitenkin niin, niin. Sitä... Se oli tosi hyvä. Niin, siis se jätkä, joka siinä niin. On, niin niitä on kaksi. Se on niin. Kaksoset, ne jätkät on kaksosia. Niin, ja niin ne näyttelee samaa hahmoa tässä, että me just Villen kanssa mietittiin, että onko hän tässä ollut, tiedätkö, kun tämä jatkaa niin kuin isommassa niin kuin kakaraosassa tuossa, että tässä nämä työajat tulee. Se on pakko olla se, että niin kuin on voitu tehdä pidempiä päiviä niin. Sillä, että okei, sä oot 4 tuntia ja sä oot 4 tuntia niin. Täällä kuvauspaikalla. Jotain semmoista, joo. Mutta joo, semmoinen, tähteä, tulee semmoinen ja... filmi. Semmoinen. Hieno restaur, todella hieno julkaisu. Siis sillä, tämä on malliesimerkki, miten pitää... viedä tää niinku DVD kautta Blu-rayta suoraan 4K:lle. Tää on malli esimerkki. Itse asiassa julkaisusta ja kuvanlaadusta mä annan helpot 4 tähteä. Joo. Siis niinku ei sen pitäisi olla tämän vaikeampaa. Ei. Mutta joskus se tuntuu, että se on tosi vaikeeta. Ja myös on vaikeeta tehdä jatko-osa tämmöisellä elokuvalla. Jatko-osa, jota kukaan ei varmasti ikinä ole pyytänyt, mutta uskokaa tai älkää, me katselimme myös Lastentarhan kyttä 2. Ja se vuokrattiin YouTubesta, joo. Koska fyysinen kappale maksoisi 60, niin en mä, nyt te kuulette, minkä takia. Tämä tuli 2016 vuonna, ja mä en muista, kuka sen ohjaa, joku random äijä, joka on ohjannut sen Scorpion King, ja näin. Mutta tässä näyttelee Dolph Lundgren. Ja me mietimme, että montako tämmöistä jatko-osaa on, mihin tulee niin joku toinen... Niin, iso nimi. Niin, jos on iso action-tähti ja sen korvaa joku toinen... Iso action. Melkein, no ei nyt ihan Dolph ole samaa kaliberia, mutta kuitenkin, pointti on se. Kyllä niitä jonkun verran on, mutta niin kuin tässä huijaa. Eli Dolph Lundgren näyttelee FBI-äijää, joka sitten on tämmöistä... T. Creed vai mikä se nimi oli. Niin se on perässä sitten tämmöisen, mikä se oli, Ukraina... Joku kutso. Joku albaanialaismafia. Niin ne on saanut sitten niin kuin tämmöisen todistajaksi että yhden muijan ja sitten niin tarvii vielä sitten semmoisen USB-tikun. Tai niin ainakin luulet, että se on USB-tikulla. Ja se tikku on piilotettu johonkin tänne lastentarhaan. Tai joku koulu lastentarha, missä tämä kyseinen henkilö, jolla tämä oli halussaan tämä FBI joku todistajalista, niin se on. Ja siis mun mielestä tämä on ihan niin kuin aavistus vaan, että se on jossain siellä piilossa. Ja sitten hän tietenkin soluttautuu sinne kouluun ja alkaa sen muistitikun kerran etsiminen. Niitä muistitikkuja on siellä sitten ihan vitusti. Joo, eli niin kuin muuta tässä niin kuin who's your daddy and what does he do, niin do you know what a flash drive is and where you have seen it? Niin. Ja kun se oli joku, siis se tyyppi oli kato koulussa töissä, joka sen vei sen muistitikun sinne kouluun. Sehän oli koulussa hommissa
Ja sitten ensimmäisellä tuntilla alkaa kysellä, mitä se äijä on tehnyt niin niitä kakaroilta ja missä niin mä hänen muistitikkuun saan. Ja... Joo, joo. Tää niin kun, melkein niin kun, siis beat by beat noudattaa tota näinkin ensimmäisen lastentarhan kytän. Niin siis ihan vitsejä myöten. Se yksi jätkä puhuu kuolemasta koko ajan siinä. No vähän samannäköiset kakarat siinä. Ja Dolph Lundgren näyttää siltä, että sitä ei kiinnosta niin kuin vitunkaan vertaan olla tässä leffassa. Se love interest se muijan. Mun mielestä ihan vitun paska näyttelee. Ihan hyvän näköinen, mutta ihan vitun paska näyttelee. Kaikki näyttelee tässä ihan päin vittua. Paitsi ehkä se ATK-opettaja. Se oli hauska. Se oli hauska. Se oli kahdessa kohtauksessa tosi hauska, mutta... Niin. Oliko se kolmessa kohtauksessa yhteensä koko leffassa? Se olisi saanut ehkä olla vähän enemmänkin tällä vähän ehkä härskimpääkin juttua heittää tällään. Niin tämä oli semmoinen näin, että se tuli ihan puskista. Mä oltiin, että jaha, tämä on taas joku tämmöinen niin kuin aamu, joka tulee tuosta taustalta. Mutta heti ensimmäiseksi, kun se sai suunsa auki, niin alle 10 sekuntia, niin silloin se oli ihan parasta pataa sen Dolph Lundgrenin kanssa. Niin mennään Kaljalle, mennään iskeen muijan. Joo. Tää filmi näyttää vittu oksennukselle. Siis se näyttää 90-luvun puolen välin TV-elokuvaa. TV-sarja, siis kaikki nää pastelliväri. Siis on niin vitun kirkkaita vihreät. Joo. Sitten tää kuulostaa ihan vitun paskalta, siis sen musiikin. Siis semmonen niinku teksää, semmonen niinku mikä tää on ollut? Täydelliset naiset. Koko ajan soi semmonen niinku vähän niinku... Tai sinkkuelämää. Niin, semmonen vitsikäs musiikki. Niin kuin, mikä vittun takia, saatan? Siis ei hervo... Siis tää oli karmea paska. Tää oli niinku järjettömän paska elokuva, niin, saatana. Niin, kakara jotain kohelsi, niin tuli tietenkin ding ääni tai joku tämmönen. Niin. Joo, ja sitten tässä oli käytetty sillä niinku... Tässä oli monta kohtausta. Siinä missä tässä elokuvassa on niinku ehkä... Yhteensä niin kuin, mitä? Kaksi kohtausta, missä lapset koheltaa. Joo. Oliko edes kahta? Oliko siinä yksi? Kaksi kohtausta taisi olla ja sitten aika nopeasti. Tässä oli ainakin 5. Ja sitten siinä tulee semmoinen musiikki. Joo, ja jokaiselle koheltamiselle haettiin selitystä jostain vitun sokereista niin, ja suklaista. Mä syötin heille suklaamuffin, missä oli tavallista suklaata. Oletko sinä hullu? Niin kuin... Mutta onko sä nähnyt koskaan, että joku kakara on se on, jos sä sanot sanaa niin kuin pähkinä voi? En ole nähnyt. Tässähän sekos koko vitun luokkapäin. Joo, ne alkaa kiljuun kuin syötävät, saatana. Se, niin kuin, en mä tiedä, onko siellä yhdellä, onko se niin, niin paha pähkinäallergia, että niin kuin, sä et niin voi edes sanoa. En tiedä, mutta tässä on just tämmöistä vitun paskaa. Ja se musiikki, sitten on kuvattu sillä nopeennettuna, niin kuin lapset riehuu tällä. Vähän mennyt hidastettuna. Ja siis se on just sitä paskaa, mitä sä näet vitun. Vitun reality-ohjelma, täynnä saatana, niin kuin, ei helvetti. No mitä sä tykkäsit siitä ainoasta tummaihoisesta kaverista, jolle jäi se vitsitusosuus sitten kokonaan? Se oli taas niin alleviivaava, mitä nämä leppät on ollut tummien kavereiden osalta, että ei edes yritetty poiketa siitä linjasta. No sillä oli taas vähän silleen, että hän ei ollut niin kuin se toiminnallisin, mutta hän oli taas vähän semmoinen hauskin ja syrjityn kaveri. Siis no, kiva kun kysyi, tapasi. Se mitä mä tykkäsin siitä, oli about samaa, mistä mä tykkäsin kaikessa tästä elokuvasta. En tykännyt. Mä yritän vittu todella ahkeraan miettiä. Mä yleensä tykkään sanoa aina jotain hyvää. Niin. Mä yleensä tykkään sanoa jotain positiivista. Mun on todella vaikea keksiä. Siis se ATK-talkkari niin, oli. Se oli ihan hyvä. Mutta siis niinku se oli semmonen niinku tiiäksä, se olisi voinut kehittää, niin se olisi ollut niinku. Niin, mutta olisi niinku tehdä semmoisen sidekickin sille siellä koulussa. Joo. Joka olisi vienyt niinku tiiäksä näyttänyt paikkoja ja tällaisia siellä. Joo. Sitten siinä oli tämä treffikohtaus. Se kesti niinku varmasti ainakin 10 minuuttia. Kuinka paljon siinä oli niinku flirttiä ja vipinää sun mielestä, niinku kemiaa niiden välillä? Ei mitään. Ja siis se että niinku miten se edisti tätä elokuvan juonta? Ei miten. Niin ja lopussa niillä kuitenkin se mimmin selvisi, että ne on kusettanut koko ajan. Mm. Että niinku, kun ne alkaa selvittämään, missä se vitu muistitikku on jossain helvetin. Ei se mimmi suuttunut sitä, että sillä on kusetettu siis, koko sen leppan ajan niin, asioita. Niin, siinä missä tuossa on, niinku, on tämmöinen vähän niinku draaman, siis semmoinen niinku aallon pohja on tässä ykkösessä. Lastentarhan kyttä ykkösen, kun tämä love interest saa selville, että okei, häntä on viety harhaa, että tämä on poliisi. Niin. Niin se saa niinku hirveän naksut siitä ja sitten joutuu paikkailemaan sitä. Mä en edes tiedä, niinku, tajusko tämä muija sitten. Oliko tämä, niinku, siis niinku, se ei ollut mitenkään, että ajaa, sä oot FBI. Okay, et sä et ole opettaja. Niin. Oliko semmoista kohtausta? Ei mun mielestä ollut. Ne olikin vaan, että siinä oli, sille muijallähän selvisi ilmeisesti se FBI, kun se musta kaveri tuli sinne ja alkoi selittämään sitä teoriaa, että niinku millä tavalla. Se kysyi, kuka tämä on? Joo.
sit se, odotan, aina me puhutaan hetki. Mutta niinku, ei se varmaan niinku saanut tehtyä. Ja lopussa ne alkoi nuoleen ja tuli lopputeksti. Joo. Vittu, siis ihan oikeesti niinku. Tää kesti tunti 40 jotain. Joo, tää kesti, siis ja tää tuntui tosi pitkään. Tää tuntui todella pitkään. Mun oli pakko käydä 20 minuutin paskalla siinä puolessa välissä. Siis niinku, joo, kumpa tän vois paskantaa aivoista ulos, niin se olisi kyllä niinku mahtavaa kyllä niinku. Siis, mutta multa tulee kaikkien aikojen mun huonoin arvosana, mitä mä oon antanut Videospace historiassa, eli 0,5 kappaletta tähtiä. Puolikas tähtiä. Puolikas. Se tulee pelkästään siitä ATK-talkkaria äijästä. Joo, okei. Okay. Vituttaako sua apasi, kun et ostanut 60 sitä Blu-rayta? No on, mulla oikeastaan tuli jopa semmoinen helpotusolo. Tiedätkö, kun mä aloin miettiä, että toi olisi varmaan ollut vitumoisen duunin takana, niin se pääsee, että eroin siitä läpi. Joo, mua ei vituta tätä. Mä yritin nimittäin käydä, kun mä kävin viimeksi kun tuo videodivarissa. Mä oikein kysyin sitä Kaitsulta, hei, onks teillä lastentarhankyttä 2 DVD? Joo, Venäas, ei taida kyllä vähän aikaa olla näkynyt kyllä. Että, ja mä oon ihan ylpeä siitä, että niin kuin, ei löytynyt tällä kertaa. Joo. Mun arvosana tälle on täydelliset. Puhdas nolla, ei mitään arvosanaa. Tämä oli vitun ärsyttävä filmi, tämä oli vaikea katsella. Hyvin harvoin mä en muista, että olisi näin vaikeaa ollut katsoa niin kuin läpi yhtä filmiä. Ja okei, no tässä ehkä vähän voi vaikuttaa se, että me katsottiin nämä ihan peräkanaa, tiedätkö, että oli just pohjilla tämä, mutta siitä huolimatta. Millä vitulla sä saat tästä kakkosesta hyvän? Et sä saa sitä mitään. Siis niin kuin, okei, siis jos tästä niin kuin pitäisi tehdä tosi hyvä, niin siis nyt niin kuin, okei, tämä on nyt nähty tämä draamafilm. Go crazy. Tiedätkö, että Dolph Lundgren on niin kuin, ammuskelee siellä niin kuin, jossain lastentarhassa ja tulee oikein kunnon mafia meininkiä ja sitten niin kuin, just menkää crazy. Niin kuin tuossa lopussa niin ne lapset tuli hakkaamaan näitä mafioita, niin okei, kehittäkää tätä ideaa vähän eteenpäin. Että ne on oikeasti jotain tämmöisiä kaikki makaloa kulkineita, mikä niin kuin, oikeasti tappaa niin kuin ideoita. Niin kuin, tämä tuntui siltä, että tämä on niin kuin, on joku amatööriporukka on kattonut ton lastentarhakyttä ja ne on tehnyt oman version siitä. Niin, ainoa, että huumeet on vaihdettu muistitikkoon. Niin, ne on tehnyt niin kuin oman tulkintansa siihen. Niin. Tää näyttää, tää kuulostaa, tää on huonosti tehty, tää on vittu täyttä paskaa. Se on just tämmöstä Netflix-paskaa, mitä nykyään tulee joka tuutista. Niin kuin, me oltais pystytty, Trash-videolla olisi pystytty tekemään paljon parempi lastentarhakyttä kakkonen. Niin. Ja nyt sitten te Videospace-katsojina, niin teitä on ainakin varoitettu. Niin. Eli niin kuin, teitä on ihan turha. Mä tiedän, että siellä on taatusti katsojia, jotka niin kuin on nähnyt, ei vittu, nää on ottanut nollat. Nyt mä oon pakko katsoa nähdä. Mutta teitä on varoitettu. Niin. Meitä on ihan turhaa syyttä. Joo. Siis tää niin kuin, saattaa ehkä kuulostaa hauskalla, mitä me selitetään tässä, mutta niin kuin, luottakaa siihen, tää ei ole hauskalla tavalla huono. Tää on oikeesti niin huono. Tää on huono ja sitten niin. Tää katselukokemus ei ollut hirveän kiva, koska siis oikeesti mulla tuli vähän levottomat jalat siinä yhdessä kohtaa ja sitten alkoi puhelimen plärääminen yhdessä kohtaa. 20 minuutin paskatauko, niin kyllä sä alat tekosyitä keksimään, että miksi. Mä kävin harjaa hiuksia välissä. Niin. Niin kuin siis, niin, ja sit sä aloit pakkaa laukkuun. Mä aloin pakkaa laukkuun, mä aloin, vittu, tää jatku. Tässä oli vittu, tää loppu oli vielä tämmönen vittu hobittiloppu. Joo, niin, oli venytetty ne tapaa taas vanhat ystävät siellä ja voi vittujen kevät. Niin kuin siis, tämä oli karmeita paskaa, mutta tiedätkö sä apasi, mikä on vitun siistä? Niin. Meidän ei tarvitse enää ikinä katsoa tätä uudestaan. Todellakin. Ja nyt siellä mä oon ihan varma, että joku kuitenkin meni kattoon, niin pistä kommenttia siihen. Ja myöskin tästä saa heittää kommenttia tästä ihan alkuperäisestä Schwarzenegger filmistä. Me kiitämme, että jaksoit katsoa tämän video. Hei, mikäs me katsotaan seuraavaksi? Ja nyt mä paljastan sen, että mikä me seuraavaksi katsotaan. Nyt kun on tää kyttäaihe ollut tässä, niin mennään nyt katsoa vähän jotain kunnollista kyttäfilmiä. Otetaan vähän erilaista kyttää. Elikkä Paha poliisi Harvey Keitel Abel Ferrara filmiä. Sen remake sitten tossa niinku sitten Werner Herzogilta. Tätä en oo nähnyt miljoonaan vuoteen. Tän on nähnyt aika monestikin kyllä, mutta mä tiedän. Tämä on sun suosikkifilmi ja tämä Abel Ferrara-filmi. Kyllä. Jos joku näistä joku kunnon sleazy-elokuva pitäisi valita, niin kyllä se tulee aina olemaan Bad Lieutenant. Yes. Mutta nämä katsotaan seuraavalla kertaa ja sitä odotellessa katso tästä seuraava video. Hyvää loppukesää muutenkin. No niin, se on moda. Ai ai ai. Come on, I'm a police officer. Who's your daddy? What does he do?